Joo. Päivää. Jaha, Ruunako se sieltä? Tässä on nyt ollut eilisestä lähti, niin paska taavissa. Paska ja oksennus olen tehnyt kaaressa ja varmaan 30 kertaa käynyt vittu paskalla. Pikkuhiljaa alkaa helpottamaan, mutta joku mahaa influenssa olisiko liikkeellä. Emänälläkin on nyt ja vähän samoja oireita ja toisesta pojistakin on ollut niin sama taati, niin mikä lie. Eläpäs Bruno myökäs siellä. Joo, ei vetä se mitään saarastelua ja ei oo Kalla uskotanut lähteä, kun tullut paskahoos. Minä tuossa kohta tien sitten tuota, tässä tämän videon jälkeen tullut sitten video vähän, minä tuossa uita spintuppeen vähän uita, vee alta vähän kuvalle, kahta, että minkälaista, kun, no ei tuosta nyt, kyllä tuossa rannassa on sitä näkyvyyttä vähän, mutta tuossa vee alla varmaan, mutta ei oikein syvältä pysty. Se on niin tummo tuo vesi. Tuosta jos saisi niinku haakia, niin tuosta pystyy niinku, sitten kun päästää takaisin, niin kyllä se tuosta rannasta se näkyvyys on semmoinen, että sitä pystyy kuvumaan vee alta. Tietenkin niin kesällä, kun vähän aurinko paistaa, niin kirkkaampaa vee alta, niin se aurinko tullut, niin voi kuvua suohan, mutta aika tummapitoista kuitenkin niin tuo vesi on, niin katsella, että mitä sitä saa aikaa. Ja eikö tässä sen kummasempia oikeastaan. Mullehan tuli tuossa, saa nähdä, että pitäisikö sitten vaikka arppo. Pitäisikö jossain vaiheessa tehdä semmonen arvonta tai joku kivevee. Mullehan tuli tuota tuohon, mullehan tullut toinen, niin vielä tässä on yksi pojan mikki GoPro, tämän käy nelosen kolmosen made for GoPro, ja tuota tämä on ihan hyvä mikki, mulla oli samantyylinen tuossa kolmosessa. Minä en tiedä, että vaikka minä arvosin tämän jossain vaiheessa. Ootakkihan, kun minä arvosin. Tuo on näköinen, siinä tullaan tuosta on off ja tuossa on tuo suoja tuohon ja batteri tullaan tuohon ja sitten tuo kiinni, että se on johonkin kaalukseen tosiaan nyt laittaa. Tuohon voisi arpoa ja sitten tuo on tämä kanssa kolmosen ja nelosen, tämä on tämmönen niinku risuttu versio kanssa, että tästä te, mihinkä se on GoPron kiinni, että tässä ei ole ympärillä mitään suojaa. Pitää kahta, kun mulle se toinen tullut, että kiskö sitten niistä semmoisen arvonna, että kun nehän ei tähän vitossa ei käy, koska tässähän on liitäntä ihan erilainen. Vitosessahan se on se, mikä se on? Se on joku USB-C. Ja se ei oo se niinku tavanomainen, niinku tavanomainen se liitäntä nyt siinä, kun on muuttanut se. En minä sinällään tuohon vitoseen lisää mikki, kun siinä on minusta ihan tarpeeksi hyvä iän on tässä, niin. Mutta katsellaan tuota sitten vittu olokko, minä en jaksa sitä tuonne surffaan. Niin vaikeeta tuosta mä tuohon. Mutta katsellaan, mutta tämmösiä tunnelmia ei mitään. Jatketaan harjoituksia ja näin poispäin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.